Hei, voiko sä freestylaa tähän biittiin? Mä oon nyt oikeesti kirja, voit tästä vaan mennä pois. Hei, voiko sä freestylaa tähän biittiin? Ei. Uskaatko sä freestylaa tähän biittiin meille? Lähtikää menee. Ei, voiko sä nopea freestylaa? Tämä on Pilalla, nuorison suosima keskusteluohjelma, jossa joka viikko kolme tai useampi kahvittelija kertoo, mikä heidän mielestään on mennyt pilalle. Tällä viikolla mussutetaan USA:n elokuva-akatemian palkintogaalasta ja kuppiloiden tasosta. Lisäksi saadaan tietää, mikä vieraita meni kovasti juiliin. Vieraiden kanssa me myös äänestetään, oliko viikko pilalla vai ei, ja lopussa paljastuu yllätyspalkinto. Eli tervetuloa taas tämän kahvipöydän ääreen. Olemme saaneet kylään radioaaltojen vekkulit moottoriturvat Ville Eerikkilän sekä Juuso Kallion. Heidät tunnetaan paremmin aamuvirkkujen suosikkiduona eli Yle X aamun Vikinä ja Köpinä. Nämä herrat ovat taajuuksien lisäksi tuttuja myös siitä, että he tekevät suomalaista mediahistoriaa pokkaamalla parhaan ohjelman yleisöpalkinnon Kultainen Venla-gaalassa 41 tuntia kestäneellä naurumaraton lähetyksellään. Tuominkinaan vieraillamme on uunituoretta vaniljarahkapullaa. Hei, kiva kun tulitte, Viki ja Köpi. Ottakaa kahvia. Kiitos. Kutsusta. Viki ja Köpi, mikä mieltänne niin musertavasti masentaa? No, meidän mielestä darrat on pilalla. Krapulat on pilalla. Ja siihen on syy yhteiskunta. Nykyään toitotetaan sitä, että no kukaan ei kuitenkaan juo. Niin onko se nyt pakollista, että sen oman fyysisen pahan olon lisäksi nyt täytyy myös sitten morkkistella siitä, että mä oon ainoa, joka näin tekee. Omasta darrasta ei saa enää nautiskella, kun naapurin Vesa päivittää Instagramia, että täällä ollaan lenkillä. Ja itse asiassa mä olin myös samoissa bileissä kuin sä. Ja mulla ei ole tuollaista niin oloa. Siis mulla käy ihan sama, että on kaverit jossain juhlissa, itse hirveä krapula lauantaina, niin eikö ne ole jossakin valkoisissa kauluspaidoissa mennyt jonnekin 100 kilometrin päähän Porvooseen johonkin brunssille? Somekin on pilannut krapulat siinä mielessä, että kun sä aamulla heräät, sä otat kännykän esille, sä huomaat Instagramissa siellä sun pienen profiilikuvan ympärillä on semmoinen pieni värikäs ympyrä. Ja sä tajuat, että ei saakeli, mä oon kuvannut eilen jotain videoita. Kyllä. Mut mulla on mitään hajoa, mitä videoita. Koska niin kuin ennen se oli sillä tavalla, että jos kaikki meni hyvin, sulla oli vaan ne eilisen päivän jotkut muistot mielessä, mitä ne sitten kullakin on. Ja jos se meni huonosti, niin siitä asiasta muistutti niinku ainoastaan rikospoliisi. Nykyään se on niinku niin, että siitä muistuttaa jo pelkästään sun oma someprofiili pahimmassa tapauksessa. Ja sitten vanhoina hyvinä aikoina ihmisillä oli vaan pokkarit mukana bileissä. Ja sitten niissä räpsittiin kuvia irkkalleriaan, niin sitten laitettiin vasta seuraavana päivänä. Niin, tai ehkä kuukauden päästä, kun sä kävit teettäinen kuvasta tai jotain muuta niinku vastaavaa. Täysin. Niin kuin tämä ympyrä sulkeutuu sillä, että kyllä, näin tehtiin ja nyt niitä kaivetaan someen irkkalleriaan jollekin. Niin joku historiasivu. Joo. Tätähän me kaikki pyysimme. Kyllä. Mutta itse asiassa ei ole pelkkää teidän mutuilua, että nuoriso ei joisi. On tehty sellaisia terveystapatutkimuksia Suomessa, että sehän oikeasti on vähentynyt se nuorten juominen koko tämän vuosituhannen alun ajan. Mutta nyt ihan viimeisinä vuosina se niin kuin vähenemiskehitys on pysähtynyt. Eli nyt meillä olisi tässä sellainen 1000 taalan paikka inspiroida uusi tällainen känni-sukupolvi. Make Darra great again. Great again, kyllä. Ei me tietenkään tsempata ketään ryppäämään. Vähän tsempata. No vähän, pikkusen, mutta ei hirveän paljon. Kansalaiset, jos haluaa darran, niin silloin pitää ryypätä. Näin se on. Toki meillä on paljon sarkasmia tässä myös mukana, mutta se on ihan totta, että ei siinä ole mitään pahaa. Jos mulla on darra, niin saanko mä edelleen nauttia mun darrastani? Niin niistä pystyi nauttimaan. Se oli vähän niin kuin, että se oli merkki siitä, että teille oli ollut kivaa. Sitä pystyi puhumaan kavereiden kanssa, että mulla tuntuu tällaiset, miltä susta tuntuu. Kyllä. Millainen on hyvä krapula? Mun mielestä se on sellainen, että sä et herää liian aikaisin niin kuin huono olo, mutta et herää myöskään liian myöhään siihen, että sä tajuat, että päivä on jo puolivälissä. Liian hyvä on olo. Niin. Mä tykkään, että sä heräät silleen suhkot normaaliin aikaan. Sulla ei ole mitenkään niin kuin pääkipeä, ei okseta. Väsymys totta kai, se nyt kuuluu ihan jokaisen darraan, mutta semmoinen, että sä pystyt toimimaan ja itse tykkää siitä, että sit kun kello lähenee 12 tietää, että nyt voi alkaa syömään, mitä syödä, onko pizza, onko hamppari, onko tortilla, niin se suunnittelu siinä on parasta. Mulla ei ole ikinä ollut hyvää krapulaa, mulla joko ei ole lainkaan, tai sit on sellainen ihan hirveä, että pystyn syömään vasta 9 illalla ja senkin vaikeasti. Krapula on semmoinen luova tila vielä, että jos on semmoinen hyvä darra, siinä on kavereita, kenen kanssa edellisenä iltana on ollut hauskaa, ja sitten muistellaan vähän ja nauretaan uudelleen ne samat jutut ja kaikkea tällaista, niin siinähän saattaa niin
kaiken näköistä hauskaa keksiä sitten vaikka tulevaisuutta varten. Mm. Mm. Toisaalta toi on totta, että siinä vaiheessa, kun se alkaa väistyä se krapula ja se vähän kajastaa se aamu sieltä, että elämä voittaa sittenkin, niin se on sellainen tunne, mitä ilman jäisi, jos ei olisi siinä krapulassa. Kyllä. Ne, jotka ei juo, niin ne ei koskaan tiedä, miten hyvä olla on selvinpäin. Voisin noinkin ajatella. Me ollaan tosi vaarallisilla niin kuin valistusvesillä. Älkää kuunnelko meitä. No. Mä sanoisin, että me oltaisiin aika valmiita äänestää, että miten tämä asia on. Saanko mä aloittaa? Ole hyvä. Tämä saattaa olla kansanterveydelle ihan hyvä juttu, mutta kyllä ne on pilalla ne krapulat. Et se sosiaalinen kiusallisuus siitä on nykyään jopa pahempi kuin se itse se paha olo, mitä meiltä toivoo. Mä oon sitä mieltä, että krapulat on ihan ok. Että itse aiheutetusta, itse maksetusta krapulasta pitää pystyä nauttimaan, vaikka nuorisolaiset onkin kunnollisia. Mites Vissu ja Kossu? Mun mielestä krapulat on pilalla. Ja se johtuu meistä ihmisistä monikossa, ei yksilöinä. Te, jotka ette juo, älkää päivittäkö niitä koiralenkkeilyjuttuja, vaan nauttikaa siitä hetkestä ja olkaa sen koiran kanssa tai ystävienne kanssa ihan omin päin. Ja te, jotka taas juotte, niin älkää menkö katsomaan niitä videoita, pysytään pois sieltä somesta ja näin saamme palautettua krapulan sille ansaitsemalleen paikalle. Viisaita sanoja. Mä en tiedä, oletteko te huomannut, että mä saatan vaikuttaa ja näyttää hieman väsyneeltä. Niin se johtuu, mitä? Joo, kyllä, tällä kertaa. Se johtuu siitä, että mä oon valvonut koko yön ja kattonut sitä jokavuotista Oscar-gaalaa töiden puolesta. Ja mulla on sellainen fiilis, että se on kyllä pilalla. Mä oon nyt tullut siihen tulokseen. Mä en ymmärrä, että mikä järki on ottaa taideteoksia, siis elokuvia, ja laittaa ne jotenkin niinku kilpailemaan keskenään. Mm. Mikä tuollaisessa kabassa on järki? Mitä mieltä te ootte siitä? No tavallaan musta tuntuu, että se on ihan ok. Mekinhän tavallaan voitettiin Oscarit. Oscareissa palkittiin parhaana animaatioelokuvana Toy Story 4, jonka Suomi-versiossa me ollaan oltu duppaamassa. Mukana. Joten käytännössä tässä on nyt kaksi Oscar-voittajaa. Me ollaan vähän ehkä huonoja niin kuin olemaan vähän jäävejä niin, ehkä puhumaan tästä aiheesta. Että sinänsä me ei saada tästä varmaan niin hyvää keskustelua sun kanssa aikaan. Meillä ei ole mitään muuta sanottavaa, että Oscarit on tosi jees. Todella jees. Jees. Kiitos Akatemia. Kiitos Akatemia. Kiitos Akatemia. Ja Jumala ja perhe. Äärimmäisen tärkeitä. Ja kiitos. Kiitos. Musta alkaa tuntua siltä, että miksi mä katsoisin näitä niin näistä ravihevosia nämä elokuvat, kun ei niillä ole mitään mitattavia niin ominaisuuksia. Mä ymmärrän täysin, vaatin pointin tässä just nimenomaan, että ehkä se on vaikea määritellä, mikä on kenenkin mielestä hyvä. Niin, kun se on aina sen katsojan silmissä kuitenkin ja päässä. Että loppujen lopuksi, oli se taiteen laji mikä tahansa, niin loppujen lopuksi ei ne ihmiset puhu niistä palkinnoista. Mutta ne ihmiset siellä kahvipöydissä puhuu, että muistat sä sen Matin sen leffan ja muistat sä tämän leffan. Ja tai että jos on joku koomikko, niin muistat sä sen heittämän vitsin, vaikka se koomikko olisi voittanut miljoona palkintoa. Että kyllä ne jää sinne niin kuin sivuhuomautuksiin. Teot jää sinne, joo, vaikka gaalat olisi kuinka pilalla. Oscar-gaalassa kummastuttaa myös se, että kaikkialla maailmassa tehdään tosi mielenkiintoisia elokuvia, mutta sitten amerikkalaiset on päättänyt, että heillä on se ultimaattinen akatemia, joka palkitsee sen koko maailman parhaan elokuvan. Ihan niin kuin amerikkalaisilla olisi joku niin kuin viimeinen auktoriteetti siinä, että mikä on se paras. Ja totta kai se tämän vuoden voittaja Parasite oli poikkeus tässä, mutta se kaava on silti olemassa. Eli onko tämä Parasite, niin siinä ei puhuta englantia? Se on täysin niin kuin korean kielinen, okay, korealainen tuotanto. Katso. No, se yllätti kyllä kaikki. Mutta te olette tuollaisia palkittuja media-alan ammattilaisia. Mä en tiedä, mitä mieltä sä vaikka Viki oot siitä, että tuntuko se Emma-palkinto sitten hyvältä? Muuttuko elämä sen jälkeen millä tavalla? Venla. Emma-palkintohan mikä meillä se on oli? Voitettu. Venlako se on? Venla. En mä tiedä. Mä en edes katon näitä tällaisia. Ei paljon kiinnosta. Tässä me nähdään, mä sanoin, että kaalat ja palkinnot ei ole tärkeitä. No mutta mikä se oli? Venla? Venla. Kyllä mä Venla sitä katoin, vuoden sen ohjelma pytty, niin kyllähän se aika hemmetin hienolta tuntui siinä, varsinkin kun palkinto jaettiin ja sitten silloin illalla, kun sitä juhlittiin ja seuraavana päivänä, kun juhlittiin vähän lisää, sen jälkeen pomot otti ja pisti omaa vitriiniin. Oikeesti? Joo. Kyllä. Se ei ole teillä. Tässä on duunareiden palkki. Siis mä nostaisin ihan hirveen äläkän tosta. Olihan se on hienoa. On meilläkin tässä haaste vetämättä. Ei se meidän elämää muuttanut. Se edelleen maanantaina tultiin töihin ja edelleen sama halu viihdyttää ihmisiä kuin ennenkin ja tehdä uusia juttuja. Mutta tämä Oscar-voitto, niin tämä muutti kyllä. Tämä on ihan. Joo, itse asiassa me ollaan siirtymässä pois Yleltä, Hollywood odottaa ja meitä voi myös
puukkailla. Sen kunniaksi voidaan myös äänestää Oscareiden pilallisuudesta. Anna mennä. Mä toivon, että toi Parasitein voitto on joku vihje tulevaisuudesta, että ehkä se Oscar joskus on se koko maailman palkinto, millaisena se nähdään, mutta siihen asti se on mun mielestä vähän pilalla ja turhaa mittailua. Toivon. Kyllähän ne Oscarit on pilalla. Et ei elokuvien taiteellisuutta tai viihdyttävyyttä voi mitenkään mitata, ja ne antaa gaalana tosi kapean kuvan elokuva-alasta ja showbisneksestä yleisesti. Mites Victoria Körssi? Oscarit on ihan ok. Kiitoksia Akatemialle. Kiitos. Ja onneksi olkoon pojille ja Pixarille. Viikonloppuna mä tein saman, mitä teen aina lauantai-aamuisin. Elikkä herättyäni lähdin sitten kävelylle ja aikani sitten tassuteltua, niin menin kahvilaan lukemaan aikakauslehtiä ja viettämään aikaani. Nykyään mä en enää meinaa mahtua sinne kahviloihin ollenkaan, koska siellä on kaikki oman elämänsä kevyt yrittäjät ja freelancerit läppäreiden kanssa kaikissa pöydissä työskentelemässä. Ja kahvilat on ihan täynnä. Ja siksi mä väitän, että kahvilakulttuuri on pilalla. Ja sitten se, että nyt on menty niin pitkälle tässä kevytyrittämisen maailmassa, että tietyt kahvilat joutuu laittaa erikseen sen ilmoituksen, että niin. ei läppäreitä, mikä huolettaa mua entistä enemmän, että ihmisille pitää nykypäivänä niin helvetin usein kertoa se, että ne on niin kuin unohtanut sen, että mitä täällä paikassa tehtiin. Mm. Kuntosaleilla lukee, että älä kuvaa toisia ihmisiä, mikä oli muuten ennen ihan niin kuin kohtalaisen yksiselitteinen ja järkevä asia jokaisen päässä tiedostettavaksi ilman mitään lappua. Mä luulin, että toi läppärillä työskentely sellaisissa on joku tällainen asia, mitä tapahtuu amerikkalaisissa televisio-ohjelmissa Los Angelesissa tai New Yorkissa. Niinhän sinä luulet, mutta Yle Uutiset teki tästä asiasta ihan jutunkin tammikuussa ja kyllä tämä vaikuttaisi olevan ihan kahvilayrittäjienkin mielestä pilalla. Kahvilat menettää asiakkaita, kun sinne tulee se yksi freelanceri ja varaa sen 4 hengen pöydän itselleen. Ja ottaa yhden kahvin. Kyllä. Ja työskentelee 2,5 tuntia. Ja sitten tietyllä tavalla tähän liittyy niin moni asia. Esimerkiksi se, että ihmiset ajattelee just näin, että ne haluaa vielä ottaa sen kuvan ehkä siitä, kun ne on siellä kahvilassa. Ja aina pitää sille, että tämän päivän toimistonäkymät. Joo. Ja sille, että et se selkeästi tehdään sen perässä, että mulla olisi mukavampi tehdä töitä. Niin mä menin tuohon lähikuppilaan tai kahvilaan tekemään sitä duunia. Mutta sitten on sillä, että ei. Työnteon ei pidä olla mukavaa. Mutta onko kieltäminen oikea ratkaisu? Et aikuisia ihmisiä pitää sanoa, että älä ota valokuvia. Mun mielestä jos kerran ihmiset tekee töitä kahvilassa, niin mun mielestä se, että laitetaan lappu, että sä et saa tehdä täällä töitä, niin se on jotenkin elämänvastaista. Siinä pitäisi olla joku sosiaalinen sääntö siitä, että kuinka usein sun pitää hakea uusi kuppi kahvia, jos aiot istua siellä. Toi on ehkä järkevintä, kyllä. Koska mä oon tässä myös... Siinä hyötyy kaikki. Mä oon tässä pienen yrittäjän puolella siinä mielessä, että vaikka se tyyppi, joka tulee tekemään töitä, olisi kuinka pienen startupin kanssa hikoileva Janne, niin ei sillä ole mitään väliä. Janne, sä oot nyt käyttämässä tässä samalla myös toisen pienyrittäjän tiloja hyväksesi, joten ole hyvä, käytä niitä palveluita. Ja näin sitten ainakin silloin joku myös olemassa oleva järki, että sä istut siellä sen läppärin kanssa. Nyt tässä kun ollaan kahvilla, ei kahvilassa, niin otetaan selvää, onko kahvilakulttuuri pilalla vai ei. Mä voin äänestää eka. Mun mielestä kahvilakulttuuri on ihan ok. Nyt kun mä sain tietää, että tällaista notkumista läppärillä oikeasti harjoitetaan, niin tää valaa uutta uskoa mun toiveeseen sellaisesta friendit-elämästä, jota mä voisin elää jossain lähikuppilassa. Toivo. Kyllä tää on pilalla. Jos haluaa tehdä töitä, niin sitä varten on koti tai kirjastot tai esim. Työpaikat. Minä ainakin haluan mennä kahvilaan lukemaan ruotuväkeä. Mitäs Visegrad ja Körmy? Mä haluaisin sanoa, että tää on ok, mutta koska tästä on tehty jo uutinen, se todistaa pelkästään sen, että se on pilalla. Nykyään olemme siirtyneet suuriin ketjuihin ja jotka koittavat näyttää kotikutoisilta paikoilta olematta sitä ja jopa huutavat läppäri-ihmiset, tulkaa tänne. Täältä saatte pöydän pilalla. Tämän ohjelman nimi ei ole optimistisia keskusteluita Matin ja Toivon kanssa. Nyt kun saatiin kaikki viikon puheenaiheet ruodittua, niin on aika paljastaa viikon palkinto! Tästä pojat valmiit? Ollaan valmiit. Koska viikko oli pilalla, tämä palkinto jää mysteeriksi ja te joudutte tyytymään pilalliseen palkintoon, joka tällä kertaa on Phil Collinsin levy. Wow. Wow. Siitä teille vähän krapulamusiikkia. Hei, kiitos. Onko tämä pöllitty kirjastosta? Ei. Okei. Okay. Kiitoksia Viki ja Köpi, kun kävitte. Kiitos. Haluatteko lähettää terveisiä? Kyllä me voidaan. Mihin tuohon kameraan? Ole hyvä.
terveröiset, eli terveiset yleäksi iltapäivän Jere Pehkoselle. Joo, kyllä, Jere Pehkoselle sinne. Iso peukku Jerelle. Isä ja äiti rakastaa sua. Jes. Te varmaan menette sitten nukkumaan tästä. Kyllä me lähdetään. Joo, kyllä. Luo, kiitos. Hyvää yötä. Kiitos paljon. Pullakki meni. Joo. No joo. Niin, hyvä. Moi. Moro. Terse. Ja seuraavaksi ilmoituksia. Olemme saaneet postikortin, jossa kerrotaan, että vaikka kaikki muu olisikin pilalla, niin aina voi shipata Mattia ja Toivoa. Hyvää ystävänpäivää pojille, Toivoa Oulun Ölövi. Kiitoksia ja hyvää ystävänpäivää myös Ouluun. Rusina kommentoi, että toi liikkuva kommentoi-banneri on pilalla, kun se ei osu nurkkaan. Vai niin? Mikäli sinulla on ilmoituksen arvoista ilmoitettavaa, ilmoita ilmoituksesi joko YouTuben kommenttiosiossa tai lähettämällä postikortti ruudussa näkyvään osoitteeseen.